Rogue Mage Paladin. Tällä näillä ainakin repugeari tää Paladin. Zagebro. Se on varmaan hiilinen. Zagebro. Koitetaanko ottaa Rogue? Kyllä toi Rogue. Eiku ei niin, se on varmasti. Paladin tuli jo mun päällä. No, mennään Paladin. Mage on tuo tolpan päästä lukijan hyppäässä. Hiila. Nyt se loppu kuplani, tota... Magia oli hetki hyyklannis. Nyt se tarkoittaa mua. Mennä se paladini takas. Se magia ei mitään ihan hirveet lämää kykyä. Tapas se Paladin, nyt se henki. Tapas se Paladin, niin kuolee. No ne. Mulla on manaa, mä löin nervatet. Juu, mä menen karku. Mä en käy vaan tappuille, mä saan tästä. Joo, eikö mä olin tuota pyörin. Mä menin vaan tohon Mageen, kato. Lossit, kun se yritti mua. Juu. Magellu, tota.